kiitoksia siitä, että saitte aikaiseksi tämmöisen vappujuhlan. Se on oikein mukava. Minusta tuntuu, että meiltä se ei niin syntyiskään, kun teillä on niin valtavan aktiivista toimintaa, niin me kateellisena ihailemme teitä. Kiitoksia kutsusta. Pidetään hauskaa. Terveyttä, paljon liikuntaa, kaikkea ja hyvää mieltä kesäksi teille kaikille. Hei, sitten teille on jaettu laulusanoja. Niin aloitetaan täältä yksi ensimmäinen laulu Murheisna miesnä. Tässä pöydässä on yhtä. Tässä. Ja aina kun tulee rollaatio, otetaan kädestä kiinni. Tällä pöydässä on yhtä veksi. Murheisna miesnä. No niin. Keinon mä tiedän, liauttaa oli tuo. Ennen kuin kuolossa silmäsi sulje. Istu papirin ja laula ja juo.